No niin, katastrofaalisen ensimmäisen osan jälkeen, jossa kukaan ei kuullut ääntä, niin ajattelin tälle päivälle vielä pistää kakkososan Elonasta, joka ei ole siis lyhenne sanoista Eternal League of Nafia, vaan Eternal League of Nefia. Tuommoinen pikku korjaus, mutta jatkakaamme. Täällä on vielä näkyvissä aikaisempia hahmoja, kuten tämä korkea tasainen bouncy, Päivän Lemot ja hahmo, jota nytten pelaamme. Viimeksi jäämme Vernikseen. Teemme tehtävän ja saimme yhden platinapisteen. Nyt voisimme katsoa, löytyykö täältä lisää tehtäviä. Varoittelin viime kerralla Foresti-tehtävistä, mutta periaatteessa niitä voisi koittaa. Saattaa hyvinkin olla, että turpiin tulee ja kovaa, mutta ei sen niin paha. Ha. Se meni erittäin hyvin. Mutta jatkakaamme. Jokaisessa kaupungissa on tietynlaisia kauppiaita, kuten täällä on tämä General Wender. Joten kai se saa, mitä hänellä olisi myynnissä. Cloakia meillä ei tehdä tolle, joten ottakaanpa aikaa tämmöinen. Siihen meillä riittää massikin. Noin. Ja ei tässä muuta. Hetki. Ei kun maa. Joo. Tässä ihmettelinkin, miksei näkynyt kamalasti raajoja. Mutta olen näköjään yksikätinen mutantti. Joten ilmeisesti en pysty kamalasti pitämään porukkaa päällä. Joka on tietenkin pieni harmi. Myöskin yhtenä vaihtoehtona, kun juotat porukkaa känniin, voit ryhtyä prostituoiksi. Joo. Että semmoista. Noin. Nyt meillä pitäisi olla. Joo. Meidän longbow ei enää ole kirouksen alainen. Joten jatkakaamme. Tämä luolo tunnetaan nimellä Puppy Cave, ja täällä on tehtävänä yleensä alimmasta kerroksesta hakea toi koiranpentu. Ja tuoda se eräälle questin antajalle. Mutta täällä on sekin hyvä puoli, että yleensä ylätasoissa ei niin kauhean kovatasoisia vihollisia ole. Nää pitäis suht helposti saada tapettua. Tuo oli tommonen public performeri.
lähti hengiltä. Saan inner tube mukaan. Paskataan tuo. Ja kuollaan. Ja mitähän minä juuri sanoin. Siellä ei mitään vaikeita vihollisia olekaan. Hevästä naamaan. Ja vähän lisää. Noin. Mutanttipappina olo ei olekaan niin helppoa mitä ajattelin. Etenkin kun raajoja puuttuu. Mutta niitä pitäisi tulla leveleitten mukaan suht hyvin. Savina. Tää on sieltä evä täältä. Noin. Sitten katsotaas. Olisiko täällä hyviä tehtäviä? Ei sinänsä, mutta... Voisi koittaa taas Forest-tehtävää. Jos tällä kertaa ei tulisi takkiin niin kovasti. Ei. Jäätä rauhaan. Please. Tavanne, karhu. Aha. Tappi kanan. Hullu kaniini tulee perään. Kiitos. Se jätti monumentin. Koska miksi ei. Näitä figureineja voi myöhemmin laittaa tuonne omistamaan museoon, joka pitää ostaa diidillä kauppialta. Mutta nyt näyttää hyvältä. Ei enää kamalasti pitäisi olla vihuja jäljellä. Ja jälleen. En sanoisi, että kama on hyvin menee, mutta... Kyllä se tästä. Siinä vaiheessa, kun liittolaiset kuolee, niin voi aina käydä tavernassa. Siellä pitäisi yleensä olla henkilö, joka voi tuoda sun kaverit takaisin. Mutta siinä on se juttu, että se henkilö on juuri nukkumassa keskellä tavernaa. Joten odotamme vähän aikaa. Nyt hän heräsi. Noin. Tuos mun liittolaiset takas. No, karhu kuoli. Tervetuloa takas. Noin. Sitten. Ehkäpä parempi olisi tuohon käsiaseeseen panostaa. Käydään katsomassa, olisiko tällä jantterilla mitään. Katsotaas. Shakujo. 500 GP:tä jäljellä. Katsotaas. Glow of Fire. No, ei mä siihen varaa.
ei oikeastaan mihinkään varaa. Joka on aika harmillista. Meillä kyllä myytäväkään oo. No, myydään noin nyt tuolta pois. Grim Ale vois myydä. Noin. Joo. Mutta lähdetään kävelylle. Vaikka takaisin Puppy Caveen. Katsotaan mitä tästäkin tulee. Pahaa tulee, pahaa tulee. Ei, haluan pako. Ei. Jälleen. Tämä on nyt ollut aika nuo aloitus tälle Let's Playlle. Mutta ei lannistuta. Aivan hyvin tämä varmasti menee vielä. Herkullista. Magiasi kurttautui. No, täällä pitäisi olla aika helppoja. Olisi. Tai sitten ei. Mutta ei lannistuta, ei lannistuta. Alkupeli tässä on vaikeutunut aika lailla, mutta katsotaan, jos saisimme jonkin verran luettua lisää taitoja. Taikaloitsuja. Valkeaa magiaa. Ja noin. Ai, täällä oli kokkausvälineet. Voisi tuon kokata. Pistää naamaan. Näin. Ja tietenkin kokattuja ruokia syömällä ja muitakin ruokia syömällä saa taitotasoja aina korotettua hyvin. Joten katsokaa me jälleen. Ai, ai. Taisin justiinsa lukea noi kirjat. Kyllä. Muuten olisin saanut sen tuolla questityypillä. Ei tässä muu auta kuin mennä kehittämään itseään. Tuommoisen pikkuapinat aina kuolee nopeasti. Tuommoiset Hunger Demonit. Nyt meillä on burdeni päällä, mutta taidot menee tässä sillä, että niitä käyttämällä sä pystyt kehittämään niitä jatkuvasti. Esim. Jos sulla on kova burden taso päällä, niin jos sulla on tuo mikähän taito tää nyt oli, weightlifting taito, niin weightlifting taito kehittyy sulla ja sitten sä voit kantaa lisää tavaraa. Mutta sitten toisaalta, jos sä haluat kehittää sitä, niin sulla pitää olla jatkuvasti burdeni päällä. Joka hidastaa sua. Ja tässä tulee kerättyä tavaraa aika pikkelää. Mutta tämä on tämmöistä alkutason grindia pääasiassa.
Voisi editointia kyllä harkita tässä jossain välissä, mutta en vielä tiedä, että mitä ohjelmistoa siihen kannattaisi käyttää. Lightworksia on katsonut, mutta en nyt saanut täysin toimia sitä vielä. Noin. Taitaa olla jo vähän voimakkaampia, mutta matkaa on vielä paljon. Voisi mennä vähän kauemmaksi tällä kertaa. Onneksi meillä tuli rationit mukaan. Nämä ei koskaan pahene, joten ne on hyvää matkaruokaa. Noin. Sydämet talteen. Joo, kyllä. Tämä on aika erikoinen peli. Mutta ette ole nähdä vielä mitään. Hei, karhu, tee jotain. Kiitos. Noin. Tapa. Oi, katana. Mutta uskallaanko mä laittaa sitä päälle? Onko se kirottu? Niin mahdollisesti, mutta ei se paljon paskempi voi olla toi nykyinen. No se on kyllä. Joka tarkoittaa sitä, että se ei ehkä ole kirottu ainakaan. Näitä satunnaisia romppeita on aina hyvä ottaa mukaan, kun niitä voi aina questinantajille antaa. Mikä tuo? Ork. Okei. Boring scroll, bone pork. Hei, karhu, auta. Mä lähden mene. Joo. Ja tämä on toinen kaupunki nimeltä Therapy. Tämä on varkaiden kaupunki, joka tarkoittaa sitä, että jos ryhdyt rikolliseksi, niin tää on oikeastaan aina paikka, missä sä voit olla ilman, että vahdit hyökkää sun kimppuun. Ja täällä on saatavilla myös yksi hyvin jännä tehtävä. Täällä on hyvin erikoista asiakaskuntaa muutenkin. Tää on uusi juttu. Tell me the quest strategy information. This is not a charity. I want at least 300 gold. En anna mitään. Tällä videolla questin antaja. Häntä ei näy täällä vielä. Mutta olisikohan täällä mitään parempia questeja? Ja koitetaan aivan piruutta. Mennään metsään tappaan kaikenlaista. Strategiana on se, että mä koitan antaa karhun hoitaa useimmat tappelut, kunnes mä saan siitä suht vahvan, jonka pitäisi auttaa itseäkin vähän kehittyy tappelutaidoissa. Tänään kolhasee aika kovasti vielä.
mutta se on kehitettävä taito. Tuois kattoo, mitä taitoja mulla on täällä. Oliko bow-taidot kyllä? No. Ai niin, voisin 10 bonusta laittaa skilliinkin. Noin. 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 Sitten mahdollisesti jokin rahantekotaito. Toi näyttäisi hyvin mielenkiintoiselta. Laitetaan muutama tuonne. Sitten... mikäs armor meillä on päällä? Meillä on light armori. Joten... laitetaan light armoriin jonkin verran. Vaikka loput sinne. Noin. Tuohon pitäisi auttaa jo vähän. Otetaan vähän mässyä. Vai saatiinko me tapettua jo kaikki täällä? Taidettiin saada. Ei paha, ei paha. Tehtävä suoritettu. Mutta tämä oli tämmönen toinen testivideo ihan näitten äänitasojen tarkastamisen vuoksi. Niin tämä oli Rooms Place ja nähdään seuraavalla kertaa. Heipä hei!